Tervetuloa maailman ainakin Suomen tylsimmän YouTube-kanavan pariin. Meikä Mandolini on Petu ja tänään me avataan tää Dragon Ball Collection, Universal Collection paketti. Vai mitä? Pongasin tuolta sittarista tämmöten Dragon Ball Universal Collection niin kun kerelkorttisysteemin. Tää on taas tuolta, näkyykö tuonne kameraan, Paninin rojuvarastosta löytyy näitä. Ilmeisesti täällä on niin Dragon Ball, mikä on se OG niin asia. Dragon Ball Z, mikä tuli sitten jatkona tuonne Dragon Ballille, ja GT, mikä oli jonkin aikaa sitten jatkoa Dragon Ball Z:lle, mutta sitten Dragon Ball lähti taas uudelleen muutama vuosi sitten tekemään jaksoja ja mangaa, niin sitten tää Super vähän niinku syrjittän GT:n ja Superista tuli Canon jatko-osa tälle Z:lle. Ja jos mun mielipidettä kysytään, mitä ei tosiaan kysytty, mutta siis mun mielestä tää Superi on täyttä ripulikakkaa. Joo. Lähdetään avaamaan. Täällä lukee, että Starter Pack, eli tää on niinku aloituspaketti. Sisältönä löytyy keräilijän albumi. Tää on siis samanlainen setti kuin mitä ne 2 Minecraft-settiä, mitä mä oon ostanut. Ne keräilykortti kanssa, linkki niihin videoon kommenttien alaosasta. Ei siis kuvauksesta totta kai, kuvauksesta. 24 korttia ja sitten yksi tämmönen rajoitettu edition kortti asia. Joo, no siis tämmöstä pitäisi löytyä ja lähdetään avaamaan ja katsotaan minkä näköistä settiä sitten sieltä tulee. Kun minä olin semmonen lapsen oloinen näköinen lapsi, niin Dragon Ball oli aika kova juttu mulle. Se oikeastaan oli yksi semmonen mun voimavara-asia, mikä sai mut pysymään kolme boosteria tuli, ja sitten on ilmeisesti se limited edition kortti. Täällä on siis Cell ja Gohani. Terveksi ja Gohan Super Saiyan. Nyt mä tykkään tästä, että täällä on niin kuin takapuolella, korttien takapuolella on tämmöstä asiaa. Et noissa Minecraft-korteissahan siellä oli pelkästään niinku se Paninin, mikä se on se, joku asia. Mut siis nyt täällä on niinku oikeesti jotain muutakin kuin asia. Ainakin tässä Limited Editionissa. Lähdetään avaan tää ensimmäinen boosteri auki. Oho, ensimmäinen Dragon Ball Superista tuttu Dagoma. Ja kuten mä sanoin, niin oli väärinpäin. Dragon Ball Super ei oo mun lemppari, mun mielestä se on pelkkää semmoista HC-faneille semmoista niinkun miten mä niinku voisin sanoa sen nätisti, semmoista nostalgisten muistojen nuoleskelua ja sitten ehkä niinku uusille, että se on tosi paljon pehmennetty se sarja, niin mä luulen, että se on ehkä enemmän lapsille suunnattua nykyään tai niinku nuoremmille. Mut siis joo, näin päin se menee. King Kai tai Kaio on yksi Dragon Ball Z-maailman jumalista. Pohjoisen galaksin, oliko se pohjois? En muista, mutta siis se missä meidän nämä päähahmot on, Goku ja nämä muut. Näitä on 4 näitä. Sitten näiden yläpuolella oli se Suur Kaio, ja sitten sen jälkeen tulee Kaioshin, mikä on niin kuin ylin niistä kaikista. Karin. Muistin oikein nimen. Dragon Ball
alkuperäisiä hahmoja. Tää asuu semmoisessa korkean pylvään päällä. Tää on kissatyyppi ja tää opettaa ja vahvistaa ihmisiä. Hyvä. Ja nyt ne onkin sitten toistepäin. No, mennään. Takoma. Dragoball Superista. Tää oli Freezan alainen. Ja ei tästä oikeastaan se enempää. Ei kun miten päin nää on. Nää on ihan miten sattuu. Tienesinhan. Kolmisilmäinen. Lasketaan ehkä nyt... Ei siis... Tienesinhan. Kanssa yksi alkuperäinen Dragoball-hahmo. Tosin tässä tää on niinku superpuvussa. Sinne meni. Tienesinhan oli yksi mun lemppari-hahmoista sen Dragoballin aikaan, koska se oli kova. Ja sillä oli oikeasti luonnetta. Ja Zetassa se oli vielä pysty olemaan mukana. Mutta Superissa nää sit oikeesti vaan niinku pissas tän alushousuihin. Ja tehtiin tästä semmonen täysnössö, millä ei niinku mitään rotia missään hus pois. Oi, nyt on GT:tä. Gogeta, Super Saiyan 4. Gogeta on kahden hahmon fuusio, eli yhdistelmä. Eli Super Saiyan 4 Vegetan ja Super Saiyan 4 Gokun. Näettekö sieltä? Siitä tuli sitten Gogeta, mikä oli ihan älytön voimapängeri. Mun mielestä toi Super Saiyan 4 on paljon hienompi muodonmuutos kuin Super Saiyan sininen, mikä näkyy tuossa kannessa. Mut sitten täällä on jotain tämmösiä kiiltäviä kortteja. Pirskatin hienoja. Tao Pai Pai ja Goku. Tao Pai Pai oli palkkatappaja siinä alkuperäisessä Dragon Ballissa. Ja sitten se yhdessä kohtaa voitti Gokun, mutta sitten Goku kävi treenaamassa tän kissatyypin kanssa, niin Gokus tuli vahvempi ja sitten se voitti Tao Pai Pain. Sitten täällä on Buu. Buu on Dragon Ball Zetan viimeinen vastustaja. En jaksa selittää enempää. Ja sitten on Oob. Oob ja Papayaman. Oob liittyy tähän Buuhun. Ja Papayaman on sitten sen supersankari alter ego. Tää on GT:stä nää kuvat. Jatketaan seuraavaan. Eli tuntuu, että mä oon tässä semisti väsynyt. Johtuu ehkä myös siitä, että mä oon semisti väsynyt. Ai. Hei, te voitte pistää kommentteihin, jos teitä kiinnostaa, niin minkälaista animea ja mangaa te kattelette, jos te kattelette, vai katteletteko? Näin tähän suuntaan. Dragon Ball. Se, mistä se alun perin tulee se nimi, on, koska se on lohikäärme, joka antaa sulle 3 toivetta. 3 toivetta antaa Shenron, mites tää sanotaan tässä? Shenron, kyllä. Ja idea oli se, että alussa Goku ja Bulma lähtee etsimään lohikäärmekuulia, semmosia, niitä on 7. 5 plus 2. 7 kuulaa. Ja sitten kun ne kutsuu tän lohikäärmeen, niin ne pystyy saa 3 toivetta. Son Gohan. Kid Gohan, eli hyvä. Sitten Gotenks. Super Saiyan 3. Eli vähän niinku toi Gogeta, niin Gotenks on myös fuusiohaamo. Tässä nyt näkyy vaan, että se niinku, tossa on Gotenks ilman Super Saiyalaista, sitten Super Saiyalainen ja Super Saiyan 3. Super Saiyan 3 on ihan älytön voimapängeri kanssa, mutta ilmeisesti se on niin vaikea niinku animoida toi tukkatyyli, niin Super Saiyan 3 ei ihan hirveästi nähty sarjassa. Gotenks on 2 lapsen fuusio, Ranksin ja Gotenin, jotka on siis kummatkin Vegeta, siis toinen on Vegeta ja toinen Gokun lapsi, hyvä. Baby, tää on Dragon Ball GT:n yksi vihollisista, vastustajista, pahiksista. Ihan kiva tyyppi. No niin, nyt tulee Super Saiyan Blue. Goku, Super Saiyan God, Super Saiyan. Tää homma niinku just, että niinku pistää vaan älyttömästi niinku asioita peräkkäin, sit se onkin joku ihan, en mä tiedä. Tää nimi on ihan pelkästään ihan täysin tyyperä. Ja kattokaa, näettekö sitä tonne kuvaa?
En mä tiedä, että... Toi Super Saiyan 3 tossa. Ihan hirveen näköinen. Ihan hirveen näköinen. Niin kuin verrattuna tähän... Tai en mä edes tiedä missä enää on, mutta siis Dragon Ball Super animaatiotyyli. Ainakin ne ensimmäiset jaksot, koska niillä oli ilmeisesti kauhea kiire animoida sitä. Teki sitä sen, että se animaation jälki oli todella huonoa. Hus helkkari. Sitten tulee taas jotain pahiksia. Grope 18, no ryhmäkuvia. Tää on Dragon Ball Superista tää kuva. On Vegeta, Trunks ja Goku ja sitten Goku Black, siitä ei enempää, koska mä en tykkää. Dragon Ball kuva, missä on Krillin ja Goku. Kyllä. Ja sit tulee tää Babidin ryhmä. Siellä on Buuta, Daburaa. No Babidi on tossa. En mä noitten muiden nimiä muista. Eikä se varmaan niin justiinsa ookko. Tiiminen boosteri lähtee nytten liikkeelle. Täällä on 240 korttia yhteensä. 60 Dragon Ball korttia. Kaikki on 60. Hieno homma. Ja kun mä sanoin, että toi Tiensinhan vesitettiin tossa Dragon Ball Superissa, mutta kattokaa mitä ne teki Gohanille. Gohan Super Saiyan. Se on siis vihreässä jumppapuvussa. Kattokaa tätä nytte. Kattokaa. Pois. Oi, Super Yin Shenron. Tai miten se nyt sanottiin tossa... Oliko se nyt jossain pelissä Omega Shenron? Vai tuliko tämän jälkeen Omega Shenron? Mutta... Tästä päästään itse asiassa siihen... asiaan, että... Jotkut kysyy, mistä tämä mun nimimerkki Omega-petu tulee, niin... Mä voin tässä kohtaa kertoa, että yläasteella, kyllä yläasteella vielä, mä kattelin Dragon Ball GT:tä ja mä piirtelinkin aika paljon. Otin inspiraatio Dragon Ballista aika paljon, niin mä piirtelin koulussa ja vapaa-ajalla niitä aika paljon. Ja tää teki siis sen, että mä olin siis ihan super suosittu, jos olisi ollut käänteinen maailma, mutta okei, se ei mennyt niin. Anyway, sit mä hörppään vähän kahvia. Niin, piirtelin tosiaan aika paljon ja keksin tarinoita, jotka oli aika vahvasti samankaltaisia kuin Dragon Ball Zetassa. Hahmot näytti suurin piirtein samalta, niillä oli vaan kaveritten nimet. Okei, tää on vähän kiusallista. Kertoa tämmöstä. Mut sitten... Mä en antanut itselleni siis Omega-titteliä siinä kohtaa, vaan se oli mun kaverille etuliite Omega, sen kaverin nimi oli siinä. Mutta sitten muutamia vuosia myöhemmin, niin se kaveri jäi pois porukoista, niin ja sit se hahmokin vaan oli jossain, niin sit mä rupesin tekemään, tää ei liity Dragon Balliin, koska tai periaatteessa vähän liittyy Dragon Balliin, koska se alkoi sillain. Mutta sitten nyt se on kehittynyt toiseen suuntaan. Se on enemmän semmoista fantasiatyylistä asiaa. Niin siinä tuli hahmo nimeltä Omega-petu ja sit mä silloin joskus rupesin vaan käyttämään sitä kaikkialla somessa sitä Omega-petu-nimeä, koska on yksi mun hahmon nimi yhdessä asiassa, mut tosi pitkää ja sekavaa. Selitys anteeksi, mutta Omega Shenron tai Super Shin Shenron, ihan älytön voimapängeri sekin. Android 17. Tää alun perin nähtiin Dragon Ball Zetassa, Superissa se on myös mukana ja
tosi tyylikäs hahmo, mutta edelleen en tykkää mitä Super teki sille. Se ei vesittely sitä hahmoa, se vaan puffa sen ihan älyttömään niin kuntoon. Mistä ei sen enempää. Sitten täällä on ryhmä 15, missä on Goku ja Vegeta Dragon Ball Superista. Sitten löytyy Goku ja Vegeta GT:stä ja sitten tässä on tää Gogeta Super Saiyan 4. Eikö meillä just äsken ollut se? Ai niitä on Goku Vegeta, Gogeta Super Saiyan 4, että on vaan Gogeta Super Saiyan 4. Ihana. Buu. Ja Saibamen ja Trunks. Dragon Ball Z:stä ja sitten GT:stä. Onpas häijyn näköinen ilme tuolla jätkällä. Katsotaan vielä mitä täällä on täällä sisuksessa. Mä en tässä videossa nyt pistä näitä kortteja tänne, koska toi mun höpötys vei jo niin paljon aikaa, että pitää saada purkkiin tää. Täällä on korttien checklistaus. Mä luulen, että mä ostan kyllä nämä kaikki kortit. No Minecraft-kortit nyt jäi niin kun mä en niitä kaikkia saanut ostettua, enkä varmaan kyllä ostakaan niitä. Että se saa jäädä vajanaiseksi. Mut tän mä varmaan ostaan sitten. Ihan vaan lapsuuden muistoja kunnioittaen. Muistellen rauhamuistolle, muistorauhalle. Ei minä tiedä. Mene nyt sinne. Mut joo. Katsoo nyt tietty, että mikä toi tuleva työtilanne on, että voinko minä ostaa itse asiassa kaikki Minecraft-kortitkin. Täälläkin on joku. Mikäs täällä? Katas tää. Täällä on mitä? Mut joo, kiitoksia tosiaan, ja jos yhtään haluaa tukea tämmöstä kiusaannuttavaa ja sekavaa harrastajia ja tubettajaa, niin pistäkää ihmeessä tilaukseen kanava ja peukuttakaa niin älyttömästi. Kommentteihin voitte sitten kirjoitella mieluiten asiallisia tekstejä, mutta kaikki tekstit on ihan hyviä. Kertokaa, jos haluatte nähdä mun manga-kokoelman. Kertokaa, jos te ette halua nähdä mun manga-kokoelmaa. Kertokaa myös, omistatteko te itse mangoja. Mangoja, niitä hedelmiä. Tai katsotteko animea, mutta hei, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, hyvää yötä. Mä jaksan.